Tervetuloa kanavalle ja kiitos kun likkasit videon auki. Tarkemmin sanottuna nyt ollaan menossa Aatepekan polulle ja tää on Parikkalaa. Ton polun pitäisi olla eri lähteistä riippuen niin 2-4 kilometriä pitkä. En tiedä sitten mikä sen oikea pituus on ja onko kenties polkua muutettu jossakin välissä, että sen takia löytyy näitä eri tietoja. Ei mulla muuta tässä ennen polkua muuta kuin, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen jossakin vaiheessa ja katsele muitakin videoita, mitä täältä löytyy. Ja tällä polulla ainakaan ei ole parkkipaikasta pulaa, niin kuin näette. Tuohon mahtuu satoja autoja. Johtuu siitä, että tää lähtee Orronmyllyn keskuksen pihasta. Mutta ei mitään, nyt polulle. Siitä löytyy kylttiä, eli me mennään nyt toi Aatepekan polku. Tonkin mä oon kiertänyt viikko 2 sitten ton Kyynärpäänjoen polun. Ja siitä tietysti joko on tullut tai tulee jossakin vaiheessa video tälle kanavalle. Tarkkaan en tässä vaiheessa voi tietää, että missä järjestyksessä näitä tulee julkaistua. Ja heti 20 metrin kävelyn jälkeen poiketaan metsän siimekseen. Saa nähdä, onko täällä miten märkää. Mä olin tuossa yöpymässä noin 30 kilometrin päässä tästä ja siellä ainakin tuli eilen ilta ja lähes koko yö todella lujaa vettä. Et saa nähdä, onko täällä lillusta kautta märkää. Toki tää on tämmöstä hiekkaharjumaastoa plus kallio, niin voi olla, että tää aika hyvin on kuivanut. Ja toivotaan, ettei tule vettä niskaa nyt reissun aikanakaan. Nimittäin vaikka aurinko tuolla paistaa, niin tuo vasemmalla puolella on todella mustia pilviä. Ja ennakkotietojakin mulla on sen verran, että korkeuseroja pitäisi olla. Niin kuin nytkin lähdettiin tällä ja laskee aika reilusti alaspäin. Ja tuo oikealla on lampi, tai onko pieni järvi, en osaa sanoa, niin todella paljon alempana. Sinne laskee ainakin reilusti tää mäki. Siitä on vähän maatakin sortunut tonne alas. Hyvin tullut puunjuuret näkyviin. Siitäkin näkee hyvin, että tää on nimenomaan hiekkaharjua. Opasnuolia täällä tuntuu olevan taajaa. Tosta nuolesta näkee hyvin, että se on jo jonkin aikaa tossa ollut, että ei tätä polkua just ole tehty. Ja polkunäimä lähtee tonne todella kapeaksi, mutta mehän käydään kurkkaamassa, mikäs paikka meiltä täältä löytyy. Täällä on tällainen katosrakennelma, mikä ei ole aivan uusi, kun katsoo. Mikäköhän katos tää on alun perin ollut? Jos sulla on tietoa, niin kommentoi tonne alas. Kurkataan vähän tännekin päin, koska tänne tämmönen pieni polku menee, niin täällä on joku muukin kurkkinut. Ahaa, täältähän aukeaa näkymä tolle pienelle järvelle, minkä vierestä tää tie äsken tänne päin tuli, kun saavuin paikalle. Mut joo, ei mitään, ei me lähdetä sitä järveä tutkimaan nyt sen enempää, vaan palataan polulla. Kyllä se on täälläkin vissiin satanut yöllä tai jossakin vaiheessa yötä ainakin, kun on nimittäin märkää nämä oksat ja muut. Vau, minkä näköinen paikka. Ja veden lotinaakin kuuluu, että onko täällä joku puro tai pieni kosken tynkä matkalla. Ja kyllä meinaa on. Tätä voi sanoa oikeasti poluksi, tästä minä tykkään. Ei ole todellakaan mikään metsäautotie, millä liikutaan. Tää laskee tässä tänne aivan lammen rantaan, mikä tuolta näkyy.
Ja nythän me ollaan just sillä kohtaa vissiin, missä sitä maasortumaa äsken näytin. Kattokaa, onpa hieno mesta. Sitten siinä lukee, että portaat käyttökiellossa. Tuolla toisella puolella, ja ne portaat ei nyt näy. Tästä laskee tommoset portaat tonne järveen. Nekin on varmaan käyttökiellossa. Tästähän täytyy pysähtyä ottaa pari valokuvaa ennen kuin jatkaa matkaa. Jatketaan sitten matkaa. Tässä on tosiaan ensin varo liukkaita portaita. Tästä sillasta ei mitään varotella. Täytyy mennä varoin yli. Tääkin on nimittäin niin laho, että tosta jollakin mennyt jo jalka läpi. Ja sitten ensin varoitellaan liukkaista portaista. Ja sen jälkeen on kyltti, että portaat käyttökiellossa. Mutta kuitenkin Aatepekan polku, nuoli, on tuossa sillan pielessä. Ja siniset merkit jatkuu näissä portaissa. Niin milläköhän tätä polkua niin olisi tarkoitus jatkaa tai tällä kulkemista, jos noihin portaisiin ei saa mennä. Nimittäin vielä vaarallisempaa se on lähteä tuossa sivussa menee märkää rinnettä ylös. Et kyllä mä nyt sukellan noihin portaisiin ja taas mä sukellan, joka videolla mä sukellan. Mut siis menen noihin portaisiin, vaikka ne on käyttökiellossa, koska tätä polkua kuitenkin visitparikkala.sivuilla mainostetaan luontopolkuna. Niin kyllähän me tää kierretään. Mä oon aika paljon liikkunut luonnossa ja poluilla täällä Parikkalan alueella tässä vuosien aikana ja tehnyt toki täältä monta videoakin. Ja monella niistä mä oon kehunut merkintöjä, että täällä on aina hienosti merkitty nämä polut ja hienossa kunnossa. Ja hyvin on merkitty tääkin polku, ei siitä pääse mihinkään, mutta ensimmäinen pikku moite Parikkalalle näistä polkujen kunnossapidosta on se, että jos mainostetaan matkailusivuilla polkua ja niin poispäin, niin ei sillä oikein voi sillä polulla olla käyttökiellossa olevaa portaikkoa paikassa, mistä ei oikein muuta reittiä eteenpäin edes löydy. Eli ei varmasti ole hirveä vaiva tehdä tuohon uusia portaita. Tai tiedän, ettei ole. On puurakenteita tullut aika paljon rakenneltua. Mutta joo, ei mitään. Meidän nuoli jatko tänne suuntaan tai näytti. Ja täällä myös siniset merkit on. Ja tuolla näkyy seuraava vesialue ja sen päässä tuollaista suoaluetta. Et sitäkin näin mä tänne harjumaaston väliin on muodostunut. Ja tämmöisen hienon harjun päällähän me nyt sitten jatketaan matkaa. Vettä näkyy molemmin puolin. Toi on se, minkä yli äsken tultiin sitä pientä siltaa pitkin. Tai sen puron yli, mikä virtasi tuohon järveen tai lampeen. Ja tuolla on sitten toinen vesistö. Tai vesialue. Ja siinähän on hauskanmallinen sieni. En tiedä olisiko syötävä vai ei, mutta en koske, kun en sieniä syö. Kyllähän tää polku menee aika kapeaksi välillä, niin kuin katsotte, niin tästä pitää mennä oksien läpi käytännössä. Ja seuraavaksi saa naamalle hämähäkiseittejä, kun tuosta menee. Mut kylläpä nousi todella korkealle tänne näitten kahden järven väliin tää polku. Monesti on ollut tämmöisillä kapeilla, korkeilla harjanteilla, mutta harvoin ne ihan näin korkealle on noussut. On nimittäin pudotusta aika paljon tonne alas. Ja ei oo ranta kummallakaan puolella kaukana. Jaha, täällä on yksi merkkitolppa
vähän maatunut. Se on mennyt poikki, mutta siinä se nojailee. Eipä tältä polulta kyllä eksyä pystys, kun ei tarvis mennä 10 metriä enempää syrjään kummallekaan puolelle, kun olisi jo vedessä. Ja liukasta on meinasin mennä selälleen, kun jalka luisti, vaikka todella pitävät kengät jalassa. Kerran polku menee näin läheltä tätä rantaa, niin käydään toki tässäkin kurkkaamassa. Tänne kasvaa mustikanvarpua ihan rantaa asti. Siellä on joku pieni mökkikin tuo toisella puolella, vai liittyykö sitten tuohon Oronmyllykeskukseen jollakin tavalla. Mut hieno pieni järvi kyllä löytyy siitä, niin kuin löytyy tietysti tuosta Harjanteen toiseltakin puolelta. En tiedä kumpi heistä on pienempi, mutta hienoja on molemmat. Ja taas ollaan polulla. Tervaslampi. Aha, se on sen nimiin. Ja palaako meidän polku nyt sitten, tai tekeekö se mutkan tässä ja lähtee? Joo, se lähteekin tämän puoleisen järven rantaa tonne takaisinpäin. Kun tää näin päättyy tämmöiseen niemen kärkeen, mikä me nyt tietysti käydään tutkimassa, vaikkei se itse polulla olekaan. Tai itse merkatulla reitillä olekaan. Eihän nyt tämmöistä voida jättää katsomatta. Ja täältähän löytyy istumapaikkaakin. Tänne on näin tehty tällainen hyvin matala penkki pöytäyhdistelmä. Mutta eihän se ton enempää tarvi. Ja mä oon perinteisen tapaan mä valehdellut teille koko ajan, että molemmilla puolilla on pieni järvi. Nää on ihan samaa järveä molemmat. Tää oli vaan niemen kärki, mitä mä kuljin, ja yksi sama järvi ulettuu sen molemmille puolille. Eli äsken kun mä tossa mietin, että kumpikohan olisi pienempi, niin eipä niistä ole kumpikaan toistaan pienempi, kun ne on yksi ja sama. Tää päättyy tähän tämä. Ja jatkuu nimittäin tonne aika pitkälle, että tää tekee tämmösen Yyn niin kuin tällä kohtaa. Ja tuolla näyttää olevan ihan asuintalon näköinen rakennus tuolla yhdellä rannalla. Mut ei mitään, mehän lähdetään nyt sitten siihen yhdelle nuolelle, mikä näytti äsken, että polku jatkuisi tämän nyt vasemmalla puolellani olevan vesialueen rannan suuntaisesti. Eli sinne siis. Mennään kyllä niin rannan tuntumassa kuin vaan mahdollista. Ja on kyllä hienoa polkua ja hienoa maisemaa. Ja onneksi sattuu paisteleen tuolta pilvien välistä toi aurinko, niin tää näyttää kyllä niin kauniilta silmiin. Ja äsken kun oltiin siellä todella korkealla Harjanteella, niin taitaa se korkein kohta nyt olla tuolla noin. Elikkä sen samaisen Harjanteen alaosassa mennään nyt. Ja näin lähellä rantaviivaa menee tää polku tässä. Mut on kyllä jyrkkä rinne, minkä sivun tää on aikanaan tehty. Mut näistä mä tykkään. Tää on todellinen polku. Toivottavasti vaan kunta jossakin vaiheessa korjaa noi portaat tai uusii noi portaat ja sen sillan, että on sitten laillisesti tai noin luvallisesti tai suositusten mukaisestikin käytettävissä ne portaat. Liukkaathan ne oli ja lahothan ne oli keskeltä, mutta kun reunaa pitkin käveli, niin ihan hyvin niistä pääsi kulkemaan. Mutta älkää silti tehkö samaa perässä kuin minä tein, koska käyttökiellossa niin ei mennä niin. Voisiko sanoa, että kivikkoistakin tämä kulkeminen välillä on.
Ihan vaan muutama hassu kivi tossa. Mutta tältä puolelta tätä harjannetta, niin nämä kivet on kuivia. Sieltä lähempänä lähtöpistettä niin polku oli tosi märkää. Et sen verran toi aurinko päässyt tälle puolelle jo lämmittämään, että se on mukavasti kuivanut noi kiviset pinnat. Aikaisemmin näytin teille sitä suomaista aluetta tuolta ylhäältä, niin nythän se näkyy tuolla hyvin. Eli se on tän Lahdenpoukaman päässä tuolla. Ja silmiini osuu tuolta metsän siimeksestä myös kalliojyrkänne. Toivottavasti polkumme vie myös sinne. Ja jos mä oikein taas lukemani muistan, niin olisiko ollut jollakin sivulla, mistä tästä polusta luin, niin maininta näköalapaikasta. Voi olla, että on taas tässäkin väärässä, mutta jos on, niin sehän me löydetään. Katsokaa, ei ole polku ummessa, ei ole. Ja arvatkaa, oliko siinä hämähäkiseittejä? Oli siinä. Tää polku mutkittelee tosi paljon ja tässä on kivikkoa tosi paljon, niin tää on ainakin hidas kulkunen. Toisaalta enpä mennä hölkkälenkillä ookkaan. Jaha, ja samalla kun tässä höpisen, niin rupee suopa kattoa näkymään oksien välistä. Ja täältähän löytyy mahtavan kokoinen laavu. No huhhuh. Pari venettä on tossa nurin. Näinköhän ne on yhteiskäytössä olevia. Viron perän laavu löytyi täältä. Onpa, mennään kauemmas. On niin iso laavu, ettei meinaa mahtua tältä etäisyydeltä kuvaa. Huhhuh. Mitäköhän mä sanoisin? Tuon leveys on varmaan 8-9 metriä. On kyllä todella komean näköinen laavu. Sitten tosta löytyy tommonen penkkipöytäyhdistelmä myös laavu ulkopuolelta. Meidän polku näemme jatkuu tonne. Tuolta tulee tänne näemmä tiepohja, mistä pääsevät tuomaan polttopuuta ja huoltohommaa tekee muutenkin. Täältä takaa löytyy polttopuita. Kurkataan, onko tässä sit oikein vessatilatkin vai mitä tässä on. 2 ovea löytyy. Tää on puuvarasto, mikä on käytännössä tyhjä. Saha siellä oli. Mitäs täältä löytyy? No täältähän löytyy se käymälä niin kuin vähän epäilinkin. Vessapaperia löytyy, kuiviketta löytyy. Eli aivan käyttökunnossa oleva mestahan se. Ja tonne päinhän meidän on sitten tarkoitus jatkaa. Sieltä lähtee vissiin pitkospuut. Joo, pitkospuillahan täällä nyt kuljetaan. Näillä on vähän sama meininki näillä pitkospuilla kuin niillä portailla. Ei tos nyt lukenut, että käyttökiellossa, mutta kuten tosta näkyy, niin hieman nääkin kaipais kunnostusta, että säilyvät vielä seuraavankin vuosikymmenen ja ehkä sitä seuraavatkin ihmisille käytettävänä. Toki näitä pitki pääsee hienosti ja turvallisesti tästä suoalueesta yli, ei siinä mitään, mutta no jatkoa ajatellen niin kunnostaa ennen kuin on myöhäistä, ennen kuin sattuu jotakin. Mutta on kyllä hieno suo tässä Järvenpoukaman perällä. Ja tää, kuunnelkaa. Aivan, ei kuulu mitään muuta kuin pientä tuulen suhinaa. Kyllä tässä polkujen tallaa ja mieli taas lepää. Ja mikäs täällä on muutenkin ollessa, kun on mahtava keli ja mahtavat maisemat ja mahtavan lahot pitkospuut. Okei, mä pääsin kehumaan just, että hienosti näistä pääsee tän suon yli
Mut näinköhän pääseekään. Siitä on pitkospuut vajonnut jo kokonaan tonne suon sisään. Katsotaan miten mun käy. Onko kohta nilkkoja myötä tai polvia myötä tuolla suossa. Nimittäin kun kävelee tätä varovasti, tässä on noin 4-5 senttiä vettä. Niin koko ajan nousee kuplia tuolta välistä, kun ne painuu lisää tonne. Oi, nyt ne keikahti. Painuu lisää tonne aika vauhdilla. No nyt rupeaa taas veden määrä matalenemaan taas tällä kohtaa. Mut joo, hei, Parikkalan kunta, uusikaa nyt ihmeessä nää. Täällä on mahtavat maisemat, teillä on hyvin opastettu luontopolku. Mut se, että tää on niinku, ei ehkä ainakaan semmonen, että tänne perheen kanssa viittisi tulla. Jos on lapsiperheestä kyse ja nyt meinasin kaatua, kun nää keikkas nää pitkospuut. Joo, nyt mä pistän kameran pois ja koitan päästä tosta yli. Ne näyttää nimittäin olevan vielä syvemmällä tuolla suossa tällä kohtaa. No niin, se olisi suo ylitetty ja kuivana. Onneksi on kengät sellaiset, mitkä pitää myös siihen 5 sentin syvyyteen asti vettä, vaikkei kumisaappaat olekaan. Mutta olipahan kokemus nuokin pitkospuut. Jaha, sitten tultiin tänne suon toiselle puolelle, niin mennään tämmönen 10 metrin pätkä sitten tiepohjaa. Ei voi sanoa liian pitkäksi, eli ei rupee häiritsemään meikäläistä millään tavalla. Ja tänne päin lähtee tää polku. Siinä on reittimerkkien värien mukainen kampa. Eihän sitä nyt väärän väristä kampaa voi tänne tiputtaa. Oho, nyt polulta syrjää. Kattokaa millainen kallio nousee tonne. Nyt on pakko kävellä tänne syrjään kurkkimaan. Tää on varmaan se, minkä mä näin tuolta järven toiselta puolelta. On mahtavan näköinen. Huhhuh. Kiertäisiköhän polku tonne päälle? Toivotaan. Ja tossa on vierellä myös iso kivenmurikka. Toikin on se 5 metriä korkea. Olipa kyllä upea kallio. Tässä on tää murikka nyt toiselta suunnalta. Tältä reunalta toi ei ole ihan niin korkea. Ja toi kallio nousee mahtavana tonne ylös. No huhhuh. Yhtäkkiä täällä niinku harjumaastossa tollanen aivan mieletön kallio. Ja sitten täältä tulee näin toinen kotaa vai mikäköhän tää ainakin siinä on niinku piippu, että siellä olisi tulisia sisässä. Kohtahan me se nähdään mikä hän on. Ja oliskohan tossa sitten WC-tila. Aha, tää on se hiekkatie ilmeisesti, minkä yli tossa kertaalleen tultiin. Kurkataan varovasti tänne. Onko täällä peikko vai vessa? WC-tilahan siellä ja sielläkin näyttää olevan paperia ja kuiviketta. Sitten käydään kurkkaamassa tätä. Meidän polku näytti lähtevän tästä tonne päin. Tuossa on tollanen kyltti, mikä kertoo siitä. Elikkä ton valtavan kallion päälle tää polku ei varsinaisesti mene, mutta tuolla näkee, että siellä menee polku, että sinne on porukka kiivennyt. Niin sen verranhan mekin poiketaan ilman muuta reitiltä, että mekin kiivetään tai ainakin yritetään. Suurvuoren maja. No nyt se meille selvisi, se on Suurvuori. Ja Suurvuoren majassa näyttää tällaiselta. Vähän on valoa heikosti, mutta eiköhän toi kamera jotain teille näytä.
Pistetään ovi takaisin kiinni. Mut joo, nyt me koitetaan löytää reitti tonne kalliolle. Se toki saattaa olla liukas, mutta kyllä me yritetään. Katsotaan, pääseekö sinne järkevästi vai ei. Mut sukelletaan, taas sukelletaan. Mennään tästä tonne metsään. Katsotaan, että mistä löytyy toi polun alku. Se löytyy itse asiassa tästä tän majan takaa. Näin mä. Tää polun alku tonne kohti kallioa. Mut ei mitään, mä lähden kiipeen ja kuvataan lisää, jos pääsen sinne päälle. Ja hei, täällä on nämä reittimerkit. Jännä juttu, että tuolla alhaalla ei, siis tuolla, ei millään tavalla ollut mitään merkintöjä, että se reitti jatkuu myös tänne. No, hyvä, että lähdettiin kurkkaamaan. Tää kiipe on joikoli liukasta. Tää on muuten jyrkkä. Ei oo ihan loivin mahdollinen polku tämä. Mut katsotaan nyt, kuinka pitkälle päästään toivottavasti ylös asti. Niin, en mä malttanutkaan pistää kameraa kiinni. Täytyyhän teidän nähdä, kun meikäläinen puuskuttaa tonne ylös. Hetken jo luulin, että se lähtee tosta. Mut kyllä polku koukkaa tänne. Ja tuleeko täältä vielä jyhkeämpi kallio kohta vastaan? Aurinko tulee suoraan tuolta yli, niin en tiedä näkyykö kameraa missään välissä. Mut tuolla on tommonen valtava järkäle. No huhhuh. Puuskuttaa ja se on ihan pukkaa. Mut pukakko, kannattaa kiivetä. Kyllä mä taisin oikein muistaa lukemani, että näköalapaikka täältä löytyy, kun luulisin, että täältä kyllä näkyy pitkälle kohta, kun tonne päästään. Tai siis eihän me ton päälle olla menossa, vaan jonnekin tonne. Mutta onpahan aikalaista. Huhhuh. Jatketaan kohta tonne, kun se pääpolku näyttää menevän sinne päin. Mut kurkataan. Eipä kurkatakaan enempää. Jotkut on kiivennyt tostakin ylös. Näkee, kun siihen alle menee polku. Mut nyt se on märkä ja liukas toi kallio, niin tonne en lähde kiipeen. Vaan nyt lähdetään sitten tänne. Ja taas poiketaan muuten polulta. Kattokaa, kun on hieno lippu. Wow. Korkeutta taas useita metrejä. Sehän on ihan rakokivi. Hieno. Tosi hieno. Joo, ja nyt jatketaan kiipeämistä ylemmäs. Ei kyllä malta. Pakko käydä katsoa alapuoleltakin. On kyllä upea. Oi hitsi. Otetaan taas teille tämmönen pieni vertailu. Elikkä mä pistä kohta mieleen. Käsi tossa mun otsan korkeudella. Elikkä alle puolivälissä. Ja tää kaartaa koko ajan niin kuin miinuskulmassa tähän päälle. Et nyt mä seison jo kiven alla. Ja tollanen rako löytyy tuolta. Toi on syvimmillään tossa sen 2 metriä syvä tuo rako. Koska me tultiin tähän asti kattoon, niin kyllä me kurkataan tätä kivenmöykkyä vielä vähän tänne pitemmällekin. No siihen se murikka näin sitten loppu. Vasemmalla puolella on pienempi kaveri sillä tässä. No nyt mä lähden kipuamaan sinne itse näköalapaikalle. Kyllähän tänne kannatti kiivetä.
Huhhuh. Aika korkealle tultiin. Täytyy varoa, ettei me liian reunalle vahingossa, kun täällä on nimittäin oikeasti nyt liukasta. Tää kalliopinta on niin märkää ja tää sammaleen pinta on niin märkää nyt, että niin kuin siitä näette, kivi on aivan märkää. Huhhuh. Onpa hienon näköinen. Ja toi alempana näkyvä kalliokohta, mikä on ihan Jäkälän peitossa, niin toi oli se, mikä näkyy siihen polulle. Eli tähän nousi niinku 10-15 metriä ylemmäs tää korkein kohta täältä. Ja tosta noin puut tulee ihan melkein kalliota kiinni tossa, niin se on aivan pystyä tostakin. Toi ei näkynyt toi kohta siihen, mistä tuo alhaalla pyörittiin. Samoin vähän tännemmäksi, enempää en uskalla mennä, niin tosta tippuu ihan pystyy alas. On kyllä niin liukkaan tuntusta, että nyt täytyy olla varovainen. Ja sit kun täällä päällä kasvaa vielä noita puita, niin täällä on vielä puujuuria, mikä on sitten tietysti vielä liukkaampia kuin toi muu pinta. Mutta vähän me täällä tietysti kurkitaan ja katellaan. Täällä on joku rakennelmakin ollut jollakin jossakin välissä. Mikä lienee maja hän kasattu siihen. Jokuhan se on ollut. Kattokaa nyt tonne alas. Kyllä putoo jylhästi tuonne. Ja tuolla tän jonon päässä viimeinen on se, mikä näkyy siihen alas. Mä jään tänne hetkeksi ihailee paikkoja ja pistän kameran nyt kiinni. Täällä kun seisoskelee tän näköalapaikan päällä ja katsoo sitä kivenmurikkaa kohti, minkä päälle en lähtenyt kiipeämään, niin se kyllä nousee vielä selkeästi tätä korkeammalle tonne. Kyllä mun melkein täytyy hiukan palata takaisinpäin ja katsoa, että olisiko ton toisella puolella loivempaa kohtaa, että pääsisikö sieltä kenties ton päälle ylös. Tämä me tehdään ja kurkataan. Palataan asiaan, kun oon saanut sen tarkistettua. Täällä kun seisoskelee tän näköalapaikan päällä ja katsoo sitä kivenmurikkaa kohti, minkä päälle en lähtenyt kiipeämään, niin se kyllä nousee vielä selkeästi tätä korkeammalle tonne. Kyllä mun melkein täytyy hiukan palata takaisinpäin ja katsoa, että olisiko ton toisella puolella loivempaa kohtaa, että pääsisikö sieltä kenties ton päälle ylös. Tämä me tehdään ja kurkataan. Palataan asiaan, kun oon saanut sen tarkistettua. Kyllä toi on tommoista yhtä jyrkkää joka puolelta toi nousu tonne. Eli en löytänyt reittiä, mistä sinne pääsis. Mutta sitä vasten nojaa täällä tämmönen tolppa. Numero 15 ja punainen merkki. Ei liity Aatepekan polkuun, koska tää on sinisin merkein. Tai se on sinisin merkein. Nythän me ei sillä polulla olla. Ja tosta kun mennään sen verran, että aurinko ei paista, niin toi on loivin kohta, minkä löysin. Mutta sekin tosta vähän ylempää, mikä tähän nyt ei näy, niin muuttuu jyrkemmäksi. Niin ei sitäkään kautta kyllä sinne päälle viitti lähteä nyt, kun se on märkä ja liukas. Ja tosissaan tää toinen puoli täältä sitten vastapuoli, niin tää on tällaista koko ajan. Eli eipä tosta paljon ylös kiipeillä. Ja täältä yhdeltä reunalta mennään tonne, niin näette paremmin. Mä tossa jo kurkkasinkin. Niin tää on vielä korkeampi. Se lähtee tuolta noin alhaalta ja nousee tonne todella ylös. Eli ei asiaa, ei asiaa. Voisi tietysti, jos olisi hyvä vuorikiipeilijä, niin harkita, mutta minä en sellaisena itseäni pidä, niin sen takia en harkitse. Ja nyt oikeastaan täältä tonne takaisin polulle. Piti tähän
Suurvuoren majalle oikein palata vähän tutkimaan lisää. Tuollahan on siis itse Suurvuori, minkä päällä tuossa äsken käytiin. Ja se polku, mitä mä tulin alun perin, niin tulee tosta tähän näin. Ja täällä on kyltti, mihin se hävisi? Aatepekan polku. Mitään merkintöjä ei oo, että tämän rakennuksen takaa lähtee polku tonne itse Suurvuorelle. Tosta noin. Se polku lähtee. Ja tässäkään ei ole merkkejä siitä, että se olisi tätä Aatepekan polkua. Vasta sit kun oot kivunnut semmonen 20 metriä rinnettä tonne ylös, niin löytyy puu, missä on sininen täplä. Et merkattas nyt ihmeessä, että tommonen valtava hieno näköalapaikka löytyy tästä näin läheltä polkua, niin myös se, että miten sinne pääsee. Onneksi mä tutkein ympäristöäni ja löysin ton polun ihan sattumalta sinne. Etten vaan tohon majalle saavuttuani kurkonut, että onpas hieno maja ja nuoli näyttää tonne, että jatkanpa matkaa tähän suuntaan, mihin nyt menen. Mut joo, et pelkästään jo ton Suurvuoren takia tälle reitille kannatti kyllä tulla. Ja joka tapauksessa siis kannatti. Tää on muutenkin todella hieno reitti. Vähän kunnostusduunia rappusille ja pitkospuille, niin tästä tulee aivan mahtava uudestaan. Ja myös lapsiystävällinen. Ja nyt tää palasi näemmä niin lähelle tähän takaisin, että toi suo näkyy taas tuolla. Ja se metsätie, minkä aikaisemmin ylitin, niin se olikin toi pätkä tossa. Eikä tää pätkä, millä nyt tässä kuljen. Saa nähdä nyt sitten, että millainen pätkä mennään tässä vaiheessa sitten tätä pohjaa. Voi hitsi. Silmiini osuu taas aivan mielettömän hieno kallio tuolla. Joudunkohan mä heti poikkeen taas reitiltä ainakin pikkasen. Siniset täplät jatkaa tontia pohjan suuntaisesti tonne, mutta pitäisikö mun lähteä kiipeen tonne? Ei toi kyllä yhtä korkea oo kuin toi äskeinen, että itse Suurvuori. Eli minä lähden kyllä tänne suuntaan. Minkähän takia noi linnut rupes rääkyy aivan hirveästi? Onkohan joku elukka hyökännyt heidän poikasten kimppuun tai jotain? Järjetön rääkynä kuuluu tuolta suon suunnalta. No niin, nyt taisi löytyä joku selitys myös sille punaiselle tolpalle siellä. Tai ei nyt varsinainen selitys. Tossa on nyt ensimmäinen tommonen puu, missä on sekä sininen että oranssimerkki. Ja kun tässä ainakin hyvin lähellä menee se rajojen reitti, niin voisiko toi oranssi liittyy jotenkin siihen ja joku olisi sit vaan napannut sen tolpan matkaansa ja kantanut sen sit tonne kallion juureen ylös, koska ei siellä missään muualla näkynyt noita oransseja. Sitten taas jos noi on jotakin hiihtolatupohjamerkkejä noi oranssit, niin ei siellä sillä jyrkänteellä ei taatusti mene hiihtolatua. Mut joo, mun siniset merkit jatkuu näin täällä ja tää on aika pienellä alueella se suo, mikä ylitettiin niitä uppoavia pitkospuita pitkin, niin tulee nyt aivan tähän lähelle, että se suon reuna on tossa 10 metrin päässä oikealla puolella. Ja meikäläisen merkinnät jatkuu tänne suuntaan. Saa nähdä, mennäänkö nyt loppupolku sitten tämmöstä pohjaa pitkin, mutta vaikka mentäs, niin tää on ollut kyllä niin näkemisen arvoinen mesta, että edes Timoa ei sureta yhtään tämmönen pätkä tämmöstä tiepohjaa tai latupohjaa, mitä hän nyt sit onkaan. Toi hiihtoladuksi olettamani reitti jatkuu tonne. Ja
mun reitti jatkuu tänne, koska täällä lukee, että Aatepekan polku. Ja sitten tässä on myös kyltti sinne Oronmyllylle, minkä parkkipaikalta me lähdettiin liikenteeseen ja siitä parkkipaikasta ihan vähän matkan päästä lähtee tää itse polkureitti. Ja täältä me löydetään näemmä pieni puro. Tää virtaa sinne suolle päin tonne noin. Vähän se on syönyt tästä metsäautotiestä hiekkaa mennessään ja tuolta päin se virtaa. Ja tähän on tehty jykevä silta. Eli mehän jatketaan sitten vaan tosta reippain askelin jykevästä sillasta yli ja tähän suuntaan. Ne oranssit merkitkin jatku näin tänne päin, eli ne on varmaan sitä rajojen reittiä, eikä hiihtolatupohjaa tai hiihtoladun merkkejä. Mutta siinä alussa teille puhuin, että tästä löytyi eri tietoja tämän pituudesta. Löytyi, että olisi 2 kilometriä ja vajaa 4. No se 2 ei ainakaan pidä paikkaansa, koska yli sen olen tässä jo painanut. Toki mä oon aika monta kertaa poikennut reitiltä, että lisämetrejä on tullut. Ja nyt saavutaan luonnonsuojelualueelle. Otetaan se huomioon. Toki eihän me muuta tehdä kuin kävellä. Niin sitä saa onneksi luonnonsuojelualueella tehdä ihan rauhassa. Jaha. Joudunko mä taas kerran poikkeamaan reitiltä? Laavu 100 metriä. No kyllähän me nyt käydään semmonen katsomassa. Polku jatkuu tonne vasemmalle, mutta me lähdetään tänne oikealle. Eihän nyt voida jättää laavua katsomatta. Voidaanpas. Se on se samainen laavu, mikä oli ennen sitä suota. Näkyy tuolta sen verran tuttuu maisema. Eli 100 metrin päästä tästä pisteestä jo mentiin aika reilu aika sitten ohitte. Mutta tätä mä kattelin, että mitenköhän toi Aatepekan polku jatkaa tonne, mutta jos ei se mene tuolta alhaalta, sieltä kuuluu nimittäin kunnon veden kohina. Että onkohan siellä itse mylly, Oron mylly nimittäin. Katellaan tästä vähän. Joo, noi on ne rakennukset, mitkä näkyy siihen parkkipaikalle sinne alas, kun kurkkasee. Tuollahan meidän on käytävä. Joko sitten ihan siitä lähtöpisteestä palataan takaisin katsomaan tonne, kun siitä lähti nimittäin tiepohja alaspäin. Mutta tietysti, jospa tää polku vaikka menisi täältä vielä sinne, niin ei tarvi palata, vaan päästä se katsomaan nyt ihan reitillä ollen. Kylläpä nousi taas polku tämmöiselle todella korkealle harjanteelle. Eikä taida mennä ton lähelle, mikä aiheuttaa tuota kohinaa, veden kohinaa tuolla jossakin taustalla. Mutta jos tosiaan näin on, niin mehän käydään sitä erikseen kurkkaamassa ja mä näytän teillekin tietysti ennen loppuhöpinöitä sitten, että minkä näköinen paikka se sitten oli tai on. No niin, ja nyt lasketaan taas alas. Täällä on tämmönen, tää on varmaankin nyt erillinen lampi, mikä tuo alhaalla näkyy, koska se on niin eri kohdassa ainakin kuin mitä toi muu, ja se on ton kohinapaikan tällä puolella. Ahaa, tossa on noin ristit, mitkä näkyy tonne parkkipaikalle. Pistän siitä vaikka kuva Insta. Sijainestäjiäkin näytti metsässä äsken olevan. Nyt ollaan laskeuduttu taas tuolta harjanteelta alas ja polku näyttää tulevan tän
lammen rantaan tänne toiseen päähän. Tossa näkyy joku laituri ja pieni rakennuskin tuolla toisella reunalla. Katsotaan, kun päästään täältä kuusten välistä pois, että minkä näköinen paikka täältä oikein avautuukaan meille. Siinä on ainakin kyltti, että Aatepekan polku. Oikealla reitillä ollaan. En tiedä, onko ne sittenkin hiihtolautua jotenkin noin oranssi, kun tämmönen pohja tuli vastaan ja siellä on heti sitä oranssia. Kyllä mä väitän tätä tässä hiihtolatu pohjaksi. Ja tän toisella puolella näkyy tällainen soinen lampi. Todella nätti. Ja toinen, minkä täältä katsoi oikeata reunaa tuolla Harjanteen päällä me tultiin, niin toiselle puolelle latua aukeaa tämmönen näkymä. Ja tuolla on se rakennus, mistä äsken mainitsin, ja sen edessä oleva laituri. Mä tutkiskelen tätä tässä hetken aikaa ja jatketaan sitten yhdessä matkaa. Tässä rakennuksessa onkin näinmä sauna. Siinä lukee, että sauna 2. Jossakin päin aluetta on varmaan sitten myös sauna 1. Ja kun tulin tähän laiturille, niin katoin, että käärmeshän se tuolla. Mutta mä oon tällä reissulla nähnyt nyt viikon aikana 3 kyytä. Mutta tääpä ei olekaan. Tää kaveri näytti tuolta ensin, että onpahan siinä 4. kyy, mutta hän on muovin tai kumiin. Hänet on tuotu siihen ilmeisesti pelottelemaan vaan, ettei linnuttu paskantaa koko laituria täyteen. Anteeksi, kakkaamaan. Ja tuolla päin on se, mistä ne vedenlorina kuului siinä yhdessä välissä. Elikkä sinne päin pikkuhiljaa. Polku tulikin pois tuolta metsän siimeksestä tänne aivan toiseen päähän tätä Oronmyllyn keskuksen aluetta. Nämä on ilmeisesti ihan tämmöisiä pieniä majoitusmökkejä. Nämä mitä tässä ympärillä näkyy. Kyllä ne sellaisia on. Ristimäki, se on hauskan näköinen. Se on tommonen niinku 2-kerroksinen. Joo, se on kyllä hienon näköinen rakennus. Joo, nämä on tällaisia majoitusmeininkejä. Siellä on suihku ja WC sit tossa tilassa näinmä. Ja täältä löytyy kotapaikka. Ei kurkata nyt sinne sisään, kun se on tän alueen kota. Se ei ole tän luontopolun kota. Ja toi on sitten tää alueen päärakennus, minkä toisella puolella tuolla on sitten se iso parkkipaikka, mistä me lähettiin. Ja Aatepekan polku jatkaakin sitten tältä puolelta rakennusta tänne. Näinköhän me kuitenkin päästään sinne veden kohinan lähteelle. Vaikka mä jo luulin, että toi polku loppui tuohon, kun tultiin tuohon keskuksen alueelle. Kyllä. Jihuu! Meidän polku jatkuu tänne. Tai ei se tässä vaiheessa ole polkua, tää on reittiä, mutta tänne se jatkuu. Ja näin mä se sauna, missä äsken käytiin, kun katoin, että siitä lähti rantaa pitki polku, niin se polku olisi näin mä johtanut tähän samaan paikkaan tuolta. Mutta sittenpähän olisi jäänyt noin hienot pienet majoituskopit näkemättä. Ja kun polku oli, tai reitti oli merkattu tulemaan täältä ja kulkemaan täältä, mistä nyt mentiin, niin eihän me sit olisi menty edes reittiä kokonaisuudessaan. Ja tuolla vastarannalla kun käveltiin, niin mainitsin, että tossa on ne ristit, mitkä näkyy sinne lähtöpaikalle tai parkkipaikalle,
Niin tuollahan ne näkyy nyt sitten lammen toisella puolella oikein selkeästi, kun ei ole yhtään risujakaan edessä. Ja tässä vaiheessa meistä taitaa tulla näyttelijöitä. Ja itse asiassa nyt samanaikaisesti tuli varmistus siihen, että se oranssimerkki on sitä rajojen reittiä, koska se on tossa patikoitsija kyltein varustettuna. Joo, niin oli just sanomassa, että tässä vaiheessa meidän reitti taitaa kulkea kesäteatterin näyttämölle ja meistä tulee nyt näyttelijöitä. Käydään ihan tossa näyttämön katoksen alla, niin voi sanoa, että on esiintynyt kesäteatterissa. Tähän kun vähän laulaa lurauttas nyt, niin olisi niin kuin esityskin tehty, mutta jos tuolla pusikossa sattuu joku oleen, niin ei lurautella, ettei hänen henkikulta ole vaarassa. Tää on varmaan ihan lavasteseinä. Joo, eipä täällä mitään muuta ole. Joo, siinä on kesäteatterikin. Mitä tältä reitiltä ei löydy? Näköalaa löytynyt, valtava hienoja lampia, käyttökiellossa olevia portaita, uppoavaa pitkospuuta, aivan kaikenlaista. Ja nyt me päästään sen kohinan lähteellekin. Jaha, ja tää on Myllytupa. Osuvasti on nimetty hän. Vau, on kyllä mahtavia nämä maisemat ja onneksi on tällainen keli. Siinä se kohina aiheuttaja nyt on, mikä kuuluu tonne polulle yhdessä vaiheessa, tosi hieno. Mennään tästä sillasta ylikin ja tuon harjanteen päällä mun mielestä se polku meni tonne päin. Ja siinä on sienet todellakin vallannut tuon kannon. Ja siitä löytyy maakellarikin. Ja tää on varmaan jotakin tähän myllyn vanhaan koneistoon liittyvää kampea tää. Siinä on todennäköisesti lähtenyt vaijeri tosta ja molemmin puolin on voinut olla veivaaja, joka veivaa sitten sulkua auki tai kiinni. Tää on kyllä mahtava hieno paikka. Tässä varmaan tulee semmosia meikäläiselle epätavallisia hiljaisia hetkiä, kun tässä vaan nauttii ja kattelee, että minkä näköinen tää mesta on. Hienosti on tehty sillä lailla, että virtaa tän terassin ali tää vesi täältä. Ja vahvistus kesäteatterillekin nyt on varma, kun Myllytupa ovessa lukee, että vain näyttelijöille. Ei mennä sinne, kun jäi se laulu siinä lurittelematta. Ja täältäkin menee tällainen silta yli tosta, mutta jatketaan me vielä vähän tänne päin. Hoho. On kyllä nätti. En mä tiedä, kuuletteko te mitään, kun toi vesi kohisee niin paljon. Tossa on pudotusta tolla niin sanotulla vesiputouksella 2 metriä. Jatketaan sitten vielä tänne. Täältä löytyy ranta-aitta. Näinköhän sekin on majoituskäytössä. Ehkäpä. Tuolla on pieni WC-koppikin näinmä. Sitten siellä menee tommonen hieno silta. Kurkataan me tänne, että tää näytti joltakin niinku tavallaan terassilta tai ruokatilalta, mutta olisiko tässä rakennuksessa sitten se alkuperäinen mylly ollut vai
miten kun tää vesi myllykahvio sisään lukee siinä. No mehän käydään sisällä, vaikka kahvio ei varmasti ole auki. Joo, tää on ollut itse se. Tässä on ollut itse se myllytila. Nimittäin täältä päästään katsomaan tänne alas. Nyt täytyy mennä sillä lailla, ettei lyö päätään mihinkään. Täällä on näkyvillä näimä vanhaa koneistoa ja kurkataan vähän tuoltakin. Täällä on sen verran matalaa, että mun täytyy vähän kumarrella. Joo, siinä on toi kato, mistä jauhettu viljakin on aikanaan sitten tullut. Täältä löytyy lisää. Hienoa, että on jätetty tällä ihmisille nähtäväksi nää. Joo, ja tosta menee toi akseli, minkä päässä on sitten ollut siivekkeet tuolta. Ja toi tossa ikkunan takana putoava vesi sitten on pyörittänyt tota myllyä. Vau. Wow. Mahtava mesta, mahtava mesta. Tulkaa ihmiset tänne. Kun noustaan ylös täältä, niin kohina sen kun kovenee. Tässä se on mahtava paikka pitää perinteiset loppuhöpinät. Myllytupa selän takana ja vedenlorina kuuluu taustalla. Ei mulla tällä kertaa tän ihmeempää, mutta tulkaa ihmeessä Aatepekan polulle. On kyllä mahtava paikka. Vielä kun täällä korjataan noin pienet puutteet, ne pitkospuut ja ne huonokuntoiset rappuset, niin tää on aivan yksi ehdottomasti hienoimmista paikoista ja poluista, mihin meikäläinen on törmännyt näillä retkillään. Mut joo, lopetellaan tähän. Jos et sä oot tilannut vielä kanavaa, niin pistä tilaukseen ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!